siitä on noin parikymmentä vuotta, kun Suomeen rantautui niin sanottu ylistysmusiikin kulttuuri Toronto-herätyksen mukana. Ja tämä ylistysmusiikkikulttuuri, se on vaikuttanut niin luterilaiseen kuin niin sanottujen vapaiden kristillisten suuntien seurakuntaelämään. Luterilaisessa piirissä muun muassa viidesläisten herätysliikkeiden toiminnassa kansanlähetyspäivilläkin, sielläkin laulujen musiikissa ja sen musiikin esittämisen yhteislaulujen säästämisen ja toteutuksen tyylissäkin tänäkin kesänä. Kun vietettiin muuten viidensiä ja kymmenensiä kansanlähetyspäiviä, niin tämä ylistysmusiikki edelleen kuuluu. Mutta tänä kesänä helluntai-herätyksen piirissä Ristin voittolehdessäkin on näkynyt keskustelu, laaja keskustelu ennen kaikkea siitä, että seurakuntien musiikkielämä helluntailaisuudessa on mennyt yksipuoliseksi. Yksipuolisesti painottuu tämä niin sanottu ylistysmusiikkikulttuuri. Sen merkitys, sen rikkaus ja sisältö ei välttämättä avaudu uskosta osattomille, jotka ovat ehkä juuri kiinnostuneet kristinuskosta. Ja aiemmin helluntalainen laulukulttuuri, yhteislaulu sisälsivät enemmän evankelioivia lauluja. Ja nyt on siis parikymmentä vuotta ollut vallalla monissa kristillisissä piireissä tämä ylistysmusiikin kulttuuri. Ja ehkä on tultu jonkinlaiseen kyllästymispisteeseen, mutta mitä tilalle? Tietääkö sitä kukaan? Minä toivon, että musiikin suhteen ei tapahtuisi kovin radikaalia muutosta. Minä en ainakaan anota sitä, että ylistyksen pitäisi täysin vaieta, vaan kyllä ylistyksellä on paikkaansa, mutta kyllä itsekin kaipaan näitä evankelioivia lauluja ja sitten ihan lauluja, joissa selitetään Raamattua. Ihan suoraan Raamatun teksteihinkin on kirjoitettu paljon upeita psalmilauluja ja muitakin lauluja. Niin kuin vaikka Armo-laulu Kari Tikan tuotannosta on ihan legendaarinen klassikko. Sekin muuten esiintyy kyllä ylistyslauluna näissä karismaattisissa herätysliikkeiden piireissä. Soveltuu ansiokkaana melodiana ja sävelmänä ja lyriikkana semmoiseenkin tarkoitukseen. Mutta itse kaipaan tämmöisissä kulttuurillisissa seikoissa hitaita, maltillisia muutoksia. Oikeastaan seurakuntaelämässä ainoa asia, millä on kiire, on se, että on kiire tulla uskoon. Niiden, jotka eivät vielä uskosta ole osallisia, on ymmärrettävä se, että tänään on armon aika ja pelastuksen päivä. Menneisyyttä emme voi muuttaa ja emme tiedä, onko meillä huomista päivää. Tulevaisuudesta emme tiedä, se on Jumalan kädessä, mutta siinäkin on oma paradoksi, että se, että ihminen oivaltaa tämän, ymmärtää, että uskontulolla on kiire ja ymmärtää tarvitsemansa Jeesusta, se voi olla pitkä prosessi. Joku jossain on kylvetty se sanan siemen ja se sanan siemen itää ehkä vuosikymmeniä ja tuottaa sen hedelmän uskoontulon sitten ehkä vuosien ja vuosikymmentenkin päästä. Tulee vaikka jollekin ihmiselle ehkä mieleen vaikka pyhäkoulu lapsuudesta tai nuorten illat, nuorten leirit. Voi olla, että joku tunnelmakin jostain nuorten leiriltä tulee ensin mieleen ja sitten ehkä alkaa muistella sitä sanomaa, jota siellä on julistettu. Kyllä tunnelmallakin on oma merkityksensä. Seurakuntaelämä, uskonelämä ei voi perustua tunteisiin ja tunnelmiin, mutta jossain elämänvaiheessa voi vaikka kaivata ihan sitä nuorten illan tai jotakin nuorten seurakunnan leirin, vaikkapa rauhallista iltatunnelmaa. Sitä kautta muodostuu jälleen kaipuu Jumalan sanan puoleen, Jeesuksen puoleen. Tosiaan seurakunnassa vain uskoontulolla on kiire ja oikeastaan muiden tämmöisten kulttuurillisten käytännön asioiden muutosten pitää olla maltillisia, mutta samaan aikaan pitää reagoida palautteeseen ikään kuin asiakaspalvelun hengessä koskien tämmöisiä teknisiä kulttuurillisia asioita, jotka periaatteessa ovat toisarvoisia, koska Jeesus on kuitenkin seurakunnan ykkönen. Jeesus on uskon elämämme ja kristityn elämän ja pelastuksen perusta. On selvää, että seurakuntien musiikkielämä on remontin tarpeessa. Varmasti sekä helluntailaisuudessa että luterilaisessakin kristillisyydessä Suomessa. Monipuolisuutta tarvitaan, joustavuutta ajatteluun ja vuorovaikutusta seurakunnan kanssa. Ja musiikki on asia, jossa on välttämätöntä kuunnella seurakuntalaisten toiveita ja on tärkeää huomioida seurakuntalaisten ja alueen herätysliike
taustat ja herätysliikkeiden alueellinen kulttuuri. Ja usein turhan synkästi vaikkapa alkaa messu mollivoittoisella virrellä. Minun mielestäni on hienoa aloittaa messu vaikkapa kiitosvirrellä. Ihan jo kiitollisuudella siitä, että saamme toistaiseksi vapaasti kokoontua kristilliset seurakunnat yhteen kuulemaan sanomaa Jeesuksesta ja rohkaisemaan toisiamme uskon elämässä. Se ei ole itsestäänselvyys. Ihan siinä on jo aihetta kiitokseen. On mahtavaa aloittaa messu vaikka virrellä halleluja, kiitos Herran, virsi 339, tai nyt Herran hyvyydestä, virsi 330, tai jollakin muulla iloisella kiitosmielisellä virrellä. Tarvitaan siis monipuolisuutta ja uudistusmieltä kristillisen seurakuntien musiikkielämän kehittämisessä.